Tervetuloa kaikille. Kiva, että olette tänään paikalla. Tänään on meillä agendalla 3 tapaa parantaa vastuullisuuskoulutuksesi vaikuttavuutta. Ja yritän pitää hyvin tämmöisenä simppelinä ja antaa teille sellaisia askelia, mitä te voitte heti ottaa arkeen käyttöön. Mä oon Liisa-Maija Malinen. Mun yritys on ILO Facilitation Oy ja mä autan vastuullisuusammattilaisia suunnittelemaan vaikuttavia koulutuksia tai koulutusprosesseja ja rakentamaan sitä kautta sellaista yhteistyön ja oppimisen kulttuuria sinne omaan organisaatioon. Mä oon taustaltani sertifioitu ammattifasilitaattori, International Association of Facilitatorsin sertifioima ja oppimismuotoilija ja vielä yritysten ympäristöjohtamisen kauppatieteiden maisteri. Agenda tälle minikoulutukselle on käydä läpi näitä koulutusmuotoilun sudenkuoppia, yleisiä ja sitten niihin ratkaisuja. Vielä lopuksi annan sit vaikuttavat vastuullisuuskoulutukset sellaisen työkalun teille tueksi seuraavaa suunnittelua varten. Hypätään saman tien sitten tähän ensimmäiseen sudenkuoppaan, eli teoria ja käytännön välinen kuilu. Eli tässä näkökulmana on se, että pitkälti vielä koulutukset perustuu ikään kuin siihen teoriaan ja ajatellaan niin, että mitä enemmän asiaa, niin sitä arvokkaampi se koulutus on ihmisille. Ja että heille pitää ikään kuin antaa rahan arvostaa sitä asiaa käyttöön, mutta siinä on se ongelma, että ihmiset ei pysty sisäistämään kuin tietyn määrän sitä koulutusta tai asiaa, teoriaa kerrallaan. Ja tärkeää olisi, että sen jälkeen heti he pääsisivät viemään sitä käytäntöön. Näin me saadaan muutosta aikaiseksi. Eli jos nyt vielä vähän pakittelee siihen, että minkä takia tämä koulutus ensinnäkin meillä on järjestetty, niin jos ei sillä koulutuksella ole tavoitetta tai jotain, mitä se koulutuksen pitäisi muuttaa, niin sittenhän se on oikeastaan tiedottamista tai jopa vähän niin kuin turhaa ajankäyttöä. Eli tarkoituksena on, että me saadaan se teoria vietyä käytäntöön mahdollisimman nopeasti ja kätevästi. Ja myös niin kuin pitkällä tähtäimellä tuoda sitä muutosta. Ja miten sitä voi siellä koulutuksessa sitten niin kuin edistää tai siinä koulutusprosessissa, niin tuo esimerkkejä, case-esimerkkejä muiden organisaation vaikka osastojen kokemuksia ja ohjaa ihmisiä arjen kokeiluihin, vaikka välitehtävillä tai kotitehtävillä tai jotain, että he jotain heti ottaa ja vie sinne arkeen. Varmista myös, että sitä sitten reflektoidaan, että se on ikään kuin mennyt sinne, se kokeilu on tehty. Ja toinen tapa, miten sitä helpotetaan, sitä arkeen viemistä, niin antaa erilaisia työkaluja heille, vaikka työpohjia tai jotain prosessimalleja, mitkä he voi heti sitten lähteä viemään sinne arkeen ilman, että heidän täytyy hirveästi pohtia, että miten minä nyt tämän tekisin. Ja tässä on tällainen teoria auttamaan ymmärtämään tätä, että miten se tapahtuu, se ikään kuin teorialähtöisestä käytäntökeskeiseksi, mikä se on se semmoinen prosessi, mikä ihmisissä tapahtuu. Ja se oppimisprosessihan alkaa siitä teoreettisen tiedon omaksumisesta, esimerkiksi vastuullisuuden periaatteiden tai ympäristövaikutuksista tai mitä tämän niin kuin sinun organisaation ympäristövaikutuksista jo tiedetään ja halutaan viedä sitten niin kuin tietona eteenpäin. Mutta sen jälkeen se siirretään sinne käytännön sovellukseen. Eli miten me se tieto muutetaan käytännön toiminnaksi ja miten se jokaiselle siellä yksilöllä tapahtuu. Miten se yksilö voi sitä viedä käytäntöön siinä omassa piirissään. Eli esimerkiksi uusia energiansäästökäytäntöjä ja miten se näkyy tämän yksilön siellä työssä, että mitä hän voi siellä tehdä. Sen jälkeen sitä tulee tietysti reflektoida, mitä tapahtui, mitä opittiin, miltä se tuntui, miten meillä meni. Ja sitten tämä reflektointi auttaa siinä teorian syventämisessä, eli ne myös syventää sitä teoreettista ymmärrystä. Kun me lähdetään nyt kokemuksen kautta, palataan ehkä vähän sinne teoriaan ja siihen asiaan, että miten me ymmärretään se syvemmin. Ja sitten ne luo pohjan sille uusille käytännön
kokeilulle. Ja sitten tietysti kokeilu ja parannus. Kun sitä on kokeiltu, testattu, syvällisesti pohdittu, niin me voidaan viilata sitä lisää ja kokeilla uudelleen käytännössä. Ja sitten tämä prosessi jatkuu seuraavaan oppimissykliin. Tietysti tämä niin kuin vähän sisällöllisesti ja niin kuin laajuudeltaankin vaihtelee riippuen siitä, että minkälainen koulutus ja minkälainen teoria siellä on taustalla. Mutta että tätä kun ajattelee, että mitenkä sinä saat sinne arkeen sitten siinä koulutuksen yhteydessä vietyä nämä kaikki vaiheet, ikään kuin luoda niille ajan ja paikan, niin sitten ollaan jo hyvin hyvällä mallilla siinä prosessin suunnittelussa. Oppimisprosessin suunnittelusta puhun siis. No sitten toinen sudenkuoppa. Kaikille tarjotaan samaa sisältöä, semmoinen yleismaailmallinen koulutus, mikä saattaa jopa olla niin, että siinä on aika paljon sitä asiaa ja aika laajalla kentällä. Ja kun ymmärretään, että vastuullisuus on hurjan laaja kysymys, niin siinä herkästi käy niin, että ei oikein tiedä, että mitä tästä voi jättää pois, koska kaikki liittyy kaikkeen ja kaikista olisi hyvä ymmärtää jotain. Mutta hyvin tärkeää on sitten kuitenkin räätälöidä se sisältö aina niin kuin näille osallistujille. Että jos sulla on johtoa tai henkilöstöä, niin heille tietysti eri kulmalla. Ja heitä kiinnostaa eri asiat. Ja aina ei ihmisten tarvitse ymmärtää kaikkea, vaan riittävästi, jotta he pystyvät siinä omassa arjessaan tekemään valintoja, joilla on vaikutusta ja joihin he kokee, että jota he pystyvät parantamaan. Ja heillä on ikään kuin kokenut siitä, että minä pystyn tälle tekemään jotain. Eli räätälöi se sisältö. Tämä koskee vaikka myyntiä, tämä koskee vaikka tuotantoa ja täällä on sitten johdolle tällainen koulutus. Meillä voi olla se sama tausta, vaikka joku uusi raportointisäännös tai direktiivi, mikä on tullut, mutta se, että räätälöidään se niin, että ihmiset näkevät, että tämä koskettaa minua. Muuten sä häviät sen yleisön ja sitten mitään ei tule tapahtumaan. Toinen vaihto tai ratkaisu tähän on, että selvitä osallistujien lähtötasoa, mitä he jo ymmärtää, miten paljon heillä on ehkä jo tehty, onko siellä jotain erityistarpeita, voi miettiä saavutettavuusasioita ja sitten sitä oppimistarpeita tähän asiaan liittyen esimerkiksi ennakkokyselyllä tai jollain haastatteluilla. Että saat siitä kuvan, että nyt me palataan tälle tasolle ja nyt me pystyy räätälöimään tämän niin kuin heille niin, että he pystyvät ensinnäkin ottaa vastaan sitä tietoa. Että jos me puhutaan jo liian isoista asioista, niin ihminen, joka ei välttämättä ole koskaan pohtinut näitä asioita, niin heillä on todella vaikea ottaa vastaan sitä tietoa, jos on hyvin vaikka tieteellistä tai puhutaan direktiiveistä ja tällaisella niin kuin kielelläkin on paljon merkitystä. Sitten kolmas sudenkuoppa. Me mennään tässä vauhdilla eteenpäin. Otetaan lopuksi vielä kysymyksille aikaa. Pistemäinen koulutus ei edistä muutosta. Eli tällä mä tarkoitan sitä, että jos meillä on se yksi koulutus, vaikka se olisi hyvin suunniteltu, mutta jos me ei viedä siihen mukaan sitä sellaista niin kuin käyttäytymisen muutoksen näkökulmaa, että miten me tuetaan sitä käyttäytymisen muutosta, niin siitä ei tule pysyvää. Ja useinhan se menee sillä, että ensin niin kuin tieto on näin, mutta se todella nopeasti tipahtaa, jos ei sitä ikään kuin seurata tai tueta jatkossa tai niin kuin tehdä niitä kokeiluja. Ja sehän on myös niin kuin tutkittua, että se tieto ei lisää muutosta tai toimintaa, vaan tieto on siellä pohjalla ja sitä toiminnan ja käyttäytymisen muutosta täytyy tukea eri tavoilla. Ratkaisuvaihtoehtoja tähän on, että sen koulutuksen lisäksi voi hyödyntää tätä nudging-teoriaa esimerkiksi ja sitten käyttäytymismalliteoriaa ja esimerkkinä tuosta nudging-teoriasta tai toiminnasta, niin se tarkoittaa sitten tosiaan niitä pienempiä muutoksia siellä valintaympäristössä, erilaiset, että mitkä on ne oletusvaihtoehdot, onko ne vaikka, että kasvis on siellä niin kuin ykkösenä, ja sitten miten sitä tietoa esitetään. Eli yksi esimerkki tästä nudgingista on se, että yksi tällainen kokeilu esimerkiksi hotellihuoneiden kylpyhuoneissa, siellä käytettiin erilaisia viestejä, joissa korostettiin, että osa vieraista käyttää pyyhkeitä uudelleen.
Ja se lisäsi jo pyyhkeiden uudelleen käyttämistä aika merkittävästi. Ja se osoittaa se, että miten niitä niin kuin sosiaalisia normeja voidaan tehostaa tai hyödyntää siinä käyttäytymisen muuttamisessa, että muutkin tekee näin, niin tee sinäkin. Ja sitten toinen, mihin törmäsin tuossa hiljattain, mä en nyt millään löytänyt tähän uudelleen sitä linkkaripostausta, mutta joku oli kuullut jonkun suomalaisen koulun rehtorilta, että heillä onnistuttiin vähentämään ruokahävikkiä ihan merkittävästi sillä, että ne antoi muumitikkarin tai lupasivat muumitikkarin jokaiselle, joka söi lautasen tyhjäksi. Nämä on hyvin tämmöisiä pikkusia juttuja, mutta riittäviä siihen, että lapset ja aikuisetkin motivoituu tekemään sitä muutosta. Ja toinen sitten on tämä Theory of Planned Behavior. Siinä vaikutetaan asenteisiin, normeihin ja sitten siihen koettuun kontrolliin ja kyvykkyyteen, mitä ihminen kokee sen asian edessä. Siitä mulla on tuossa kohta slide vielä, niin palataan, mutta jatketaan siitä. Mutta toinen ratkaisu on tuo luoda niitä puitteita sille jatkuvalle seurannalle ja tuelle. Eli kun suunnittelet sitä prosessia, niin varmista, että saat varannut sinne aikaa ja hetkiä sille, että sulla on mahdollista olla siellä mentorina, luoda niitä reflektointihetkiä yksin ja yhdessä, jaetaan sitä ikään kuin hiljaista tietoa, mikä siinä on matkan varrella syntynyt, vertaisryhmäkeskusteluja ja sitten kehittää ne tiimin yhdessä oppimisen taitoja ja käytäntöjä. Miten meillä opitaan yhdessä? Minkälaisia kohtaamisia me tarvitaan? Miten me saadaan sitä arkeen ujutettua sitä yhdessä oppimista ihan näihin normaaleihin tilanteisiin, mitä meillä jo on, kokoukset ja muut. Mutta seuraavaksi lyhyesti toi suunnitellun käyttäytymisen teoria. Eli siinä on näkökulmana se, että 3 asiaa vaikuttaa siihen käyttäytymisen muutokseen. Siinä on asenteet, subjektiiviset normit ja havaittu kontrolli. Eli asenteet on näitä henkilön omia näkemyksiä ja arvoja liittyen siihen käyttäytymiseen. Subjektiiviset normit tarkoittaa sosiaalista painetta tai odotuksia sieltä niin kuin ulkopuolelta, kollegoilta tai muilta ympärillä olevilta ihmisiltä. Ja niillä on sitten vaikutusta. Ja sitten vielä tuo havaittu kontrolli, eli miten se henkilö kokee, että kuinka helppoa se hänelle on, se käyttäytymisen toteuttaminen. Ja asenteissa esimerkkinä työntekijät ymmärtää energiansäästön tärkeyden. Subjektiiviset normit on näin, että työntekijät kokevat, että heidän kollegansa odottavat heidän toimivan vastuullisesti. Ja sitten tämä havaittu kontrolli, että työntekijät, heillä on tarvittavat työkalut ja taidot toteuttaa energiansäästötoimet. Eli näissä ainakin tämä asenteet ja havaittu kontrolli on sellaisia, mitä kouluttamisella voidaan vahvistaa ja ikään kuin siis laadukkailla koulutusprosesseilla voisin sanoa, että heillä on ne tarvittavat työkalut ja taidot toteuttaa energiansäästötoimet, ja se ei tarkoita sitä, että on vaan se teoria, minkä ymmärtää, vaan siellä on mietitty ja tuettu heitä siinä niin kuin sinne omaan arkeen, omalle työpöydälle asti vietynä se, että miten minä voin tätä tehdä ja minkälaisia valintoja arjessa. Onko mulla siihen tukea, onko mulla siihen malleja, onko mulla siihen vaikka myyjän näkökulmasta, onko mulla siihen tällaista niin kuin myyntispiikkiä, miten mä voin vaikka vaikuttaa asiakkaiden valintoihin. Eli puhutaan hyvin, hyvin, hyvin käytännöllisellä ja yksilöllisellä tasolla näistä. Ja nämä 3 tekijää johtaa vahvempaan aikomukseen ja sitten lopulta siihen konkreettiseen käyttäytymisen muutokseen. Minä tosiaan valmennan näissä asioissa sinua, tiimejä. Mä otin tähän nyt mallina tuon aiemman teoriasta käytäntöön pohjan ihan vain niin kuin kuvaamaan sitä, että miten mä olen oman tämän valmennusprosessini rakentanut. Eli siellä on teoriapohjaa, siellä opetellaan sitä oppimisprosessin muotoilua, jonka jälkeen sitten mä tuen koulutuksen suunnittelussa ja siinä pilotoinnissa. Pilotoinnin jälkeen on reflektointi, eli tämä suunnittele koulutuksesi ja pilotoi on se kokeiluvaihe.
ja käytäntöön viemisen vaihe. Sitten pilotin reflektointi. Mitä sä opit siitä, missä ehkä, minkälaista palautetta saatiin, mitä voidaan vielä kehittää. Sitten me reflektoidaan teoriapohjan kanssa ja mietitään, että olisiko joku toinen menetelmä tai tapa toimiva teille paremmin, mitä tuolla teoriastakin löytyy. Eli reflektoidaan ja samalla syväopitaan sitä sen oman kokemuksen kautta. Ja sitten prosessi viilataan ja sitten se voidaan lanseerata se koulutus teille sinne organisaatioon niin kuin laajemmin. Tässä kohtaa myös mä koulutan näitä oppimisen fasilitoinnin taitoja, miten sä saat sitä jatkuvuutta sinne ja niin kuin, minkälaisia kohtaamisia, miten sä voit toimia sinä semmoisena valmentajana, johtajana ja mentorina siinä muiden oppimispolulla, varmistaen sen jatkuvan oppimisen siellä organisaatiossa. Ja hienoahan tässä on se, että kun tämä koulutusprosessi muotoillaan tällaiseksi hyvin osallistavaksi, niin vähitellen ihmiset oppii osallistumaan. He tietää, että heiltä toivotaan osallistumista ja he oppivat tällaisen työskentelytavan, jossa he jakaa ajatuksiaan, kyselee kollegoilta apua, kehittävät yhdessä näitäkin vastuullisuuskysymyksiä ihan eri tavalla kuin välttämättä ovat tottuneet. Ja sitten vastuullisuusasiantuntijana tai johtajana sinä saat sieltä niitä aktivisteja tai niin kuin agentteja ja ystäviä ja kumppaneita siellä niin kuin laajemmin siellä organisaatiossa, jotka on kiinnostunut tästä ja se antaa sulle myös sitä sellaista niin kuin mahdollista vaikuttaa ja viedä asioita eteenpäin laajemmin. Ja tosiaan jatkuvasti sparraa ja mentoroin koko 3 kuukauden matkan ajan. Toivottavasti tämä nyt vähän kirkasti kanssa tuota prosessia, mutta myös pääsin kertomaan tästä valmennuksestani teille. Ja tervetuloa matkaan mukaan, jos tämä kiinnostaa, niin tuosta yhteystiedot löytyy vielä ennen kuin lähdet, niin mä esittelen sen lupaamani työkalun. Ja tässä. Tämä on oikeastaan tällainen kysymyspohja. Eli se auttaa sinua luomaan vaikuttavia oppimisprosesseja ja auttaa nimenomaan siinä sisällössä, että sä muistat käydä nämä kaikki läpi asiat, mitkä mä oon tänäänkin maininnut. Tässä on vielä vähän syvemmin muutamat asiat, esimerkiksi lisänä toi niin kuin mittaamisen tärkeys. Ja käydään läpi kaikki askeleet, tavoitteiden määrittäminen, mitä tarkalleen ottaen haluat saavuttaa koulutukselle ja mennään ihan sille tasolle, että minkä käyttäytymisen tai asenteen tulisi muuttua, kenen tulisi toimia eri tavalla. Ja tähän alle voi, jos tykkää kynällä kirjoitella, niitä asioita listata. Sitten on yleisön pohdintaa, sisällön suunnittelua. Ja tässä nimenomaan se näkökulma, että mistä taustasta he tulee, minkälaista sisältöä kullekin. Ja miten sä varmistat, että se on käytännönläheistä sellaista, jonka voi ottaa ja lähteä viemään arkeen. Seuranta ja tuki. Tähän voisi tehdä tällaisen jatkuvan oppimisen suunnitelman. Mitä kaikkea tämä prosessi sisältää, mikä sinun rooli on siinä, miten sä voisit tukea heitä enemmän ja minkälaisia esimerkiksi nudging tekniikoita siihen voi yhdistää tähän muutoksen eteenpäin viemiseen. Sitten mittaaminen on hyvin tärkeää ihan senkin takia, että siitä voidaan sen koulutuksen ikään kuin resurssin käytöstä myös raportoida ehkä ylöspäin, jota voi kiinnostaa, mihinkä organisaation ikään kuin strategisiin tavoitteihin tämä linkittyy, tämä koulutus, mitä täällä tavoitellaan ja mistä sä tiedät, että se on sitten ollut onnistunut. Eli nämä kannattaa miettiä tosi tarkkaan, että missä se näkyy. Se ei välttämättä jokainen koulutus näy siellä KPI:ssä, mutta miten sä mittaat sitä käyttäytymisen muutosta tai mistä sen tietää, että se nyt on muuttunut. Täällä on hirveän tärkeä merkitys siihen vaikuttavuuteen, että sä oot ensinnäkin miettinyt ennakkoon, että minkä täytyy muuttua ja miten sä sitä mittaat. Ja se auttaa sinua kehittämään koulutuksia tulevaisuudessa, mutta myös tosiaan se viestintä ja sitten myös niin kuin raportoinnin tueksi varmastikin sitä kannattaa hyödyntää. Sitten
ja sitten se kehittäminen. Ensinnäkin palaute, jotta sä voit kehittää sitä koulutusta, mutta myös mitata sitä, että mitä oppimismatkalla tapahtui, mikä oli lähtötilanne, missä ollaan nyt. Että monesti se voi olla hyvinkin semmoinen subjektiivinenkin näkökulma, että jos sitä nyt ei suoraan voi linkittää johonkin numeerisiin mittareihin, niin se, että yksilön oppimismatkan seuranta, arviointi. Ja sä saat myös tietoa siitä, että okei, nyt ollaan tässä. Seuraava askel voisi olla tämä, mitä heidän tarvii seuraavaksi oppia tai mitä me seuraavaksi lähdetään tekemään. Ja se oli siinä. Mä toivon, että otatte testiin ainakin noin niin kuin kevyesti. Mä luulen, että se heti herättää ajatuksia siitä, että mitä, mitä pitäisi ottaa huomioon ja mitä mä voisin kokeilla ja viedä. Ja nyt mä tosiaan toivon, että mietitte tässä ennen kuin lähdette pois, että mitä sinä tästä minikoulutuksesta nyt otat mukaasi ja viet arkeen kokeiltavaksi. Kiitoksia osallistujille. Mä pysäytän tallennuksen tähän. Oli ihana nähdä teitä täällä.